Oletko sä samaa mieltä kuin kustannustoimittajasi ja minä, että tähän lauluun oikeasti kiteytyy aika paljon robotin teemoja? Joo, kieltämättä tuo laulu on aika tärkeä ja se kiteyttää kyllä hyvin paljon sitä, mitä tuossa kirjassa on. Sen kirjan kaikki luvut on nimetty laulujen säkeiden mukaan. Mä pikkasen pelkäsin, että te alatte laulaa mulle pyllyvasten pyllyä.